Minä olen Pipsa. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Tässä on äitipossu. Ja tässä on isäpossu. Pepsapossu. Polkupyörät. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri huristavat pyörillään. Onpas siinä muhkea kurpitsa. Isäpossu on ylpeä kurpitsastaan. Osaan kasvattaa vain kurpitsoita, koska kurpitsapiirakka on herkkuani. Vauhtia, Jyri! Kerkko, Lotta ja Katariina! Pipsa ja hänen ystävänsä Kerkkokoira, Lottalammas ja Katariina Kani ajavat polkupyörillä. Jyri polkee kolmipyörää. Jyri on hidas kuin etana. Ajetaan kilpaa isäpossun kurpitsalle. Jos me ajetaan kilpaa isän kurpitsalle, meidän täytyy muistaa olla tosi varovaisia. Isä ei tykkää yhtään, jos kurpitsa hajoaa. Kurpitsa ei hajoa. Mentiin, tytöt. Pipsa ja hänen ystävänsä ajavat kilpaa isäpossun kurpitsalle. Hei, varokaa kurpitsaa! Hurraa! Pipsa, varo isän kurpitsaa. Anteeksi, isä. Katsokaa Jyriä, hän matelee. Jyri ajavilla lastenpyörällä. On sinullakin lastenpyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Hurraa! Ajetaan kilpaa isän kurpitsalle. Hui! Pipsa, varo minun kurpitsaani! Minä aion voittaa. Pipsa ei katso eteensä. Voi sentään. Pipsa rusensi isäpossun kurpitsan. Anteeksi, että minä rusensin sinun kurpitsasi, isä. 5 kurpitsasta. Sinun ei onneksi käynyt kuinkaan. Etköhän muista tästä edes olla varovainen? Enkä minä muista, isä. Hyvä. Nyt kun kurpitsa on murskana, minä voin leipoa siitä kurpitsapiiraan. Kurpitsapiiras on herkkua. Ja koska isän kurpitsa on niin suuri, piirakasta riittää palanen teille jokaiselle. Hurraa! Salaisuuksia.
Äitipossu on tehnyt Pipsalle oman laatikon. Pipsa, tein sinulle ikioman laatikon. Kiitos, äiti. Se on salainen laatikko, jonne voi kätkeä salaisia tavaroita. Kuinka salaisia tavaroita? Voit valikoida ne ihan itse. Se on sinun oma laatikkosi. Minulla on tosi salainen tavara. Hyvä, ei kun kätkemään. Minä en kerro sinulle, Jyrille, enkä isälle. Se on salaisuus. Jyri, tämä on salainen laatikko. Se on tyhjä. Täytyy etsiä tavaroita, joita sinne voi laittaa. Jyri haluaa auttaa Pipsaa. Kuule, Jyri, kukaan muu ei voi olla täällä silloin. Odota ulkona sillä aikaa, kun täytän laatikon. Pipsa aikoo piilottaa laatikkoon salaisia tavaroita. Salainen laatikko on täynnä. Jyri, muista ettet kurki. Jyri haluaisi tietää, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Jos haluat, voit yrittää arvata. Jyri luulee, että laatikossa on dinosaurus. Voi Jyri, luulet, että dinosauruksia on joka paikassa. Eihän tähän laatikkoon edes mahtuisi dinosaurusta. Jyri ei osaa arvata, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Isäpossu tomuttaa taulua. Isä, tämä on salainen laatikko. Äiti teki sen minulle. Se on huikaisevan hieno. Onko siellä jotain? Se on salaisuus. Jyri yritti arvata, mutta hän arvasi väärin. Saanko minä arvata? Arvaa. Oletko pannut silmälasini sinne? Hee. Olet itse pannut ne nenälle. Toden totta. Hassu, isä. Yritä arvata kunnolla. Hyvä on. Panitko äidin kengät laatikkoon? Tuskin. Siihen loppuivat arvaukset. Pipsa pitää salaisuuksista. Äiti, kukaan ei tiedä, mitä laatikossa on. Oho, mikä Jyrillä on? Tein Jyrillekin oman laatikon. Siellä on salaisia tavaroita. Vain Jyri tietää mitä. Oho, Pipsa tahtoisi tietää, mitä Jyrin laatikossa on. siellä on tietysti dinosauruslelu. Jyri ei ole laittanut laatikkoon dinosaurusleluaan. Tämä on hurjan vaikeaa. Minä en ikinä arvaa. Pipsa ei pidä salaisuuksista yhtä paljon kuin ennen. Jos sinä näytät Jyrille yhden tavaran omasta laatikostasi, hän voi näyttää jotain sinulle. Sopii. Avataan laatikot samaan aikaan. Se on hyvä ajatus. Kumpikin avaa laatikkonsa, kun minä lasken 3. Valmiina? Valmiina. 1, 2, 3. Jyrillä on rumpu ja Pipsalla trumpetti. Hoho, hienoa! Kuulostaa oikein hyvältä. Onko teillä lisää salaisia tavaroita? Jyrin laatikossa on donitsi, Oho, mutta Pipsan laatikko on tyhjä. minulla ei ole mitään muuta. Onneksi minulla on. Ottakaahan siitä. Jyri, Pipsa, äitipossu ja isäpossu pitävät kovasti donitseista. Minulla ei ole laatikkoa, mutta tiedän oivallisen piilopaikan donitsilleni. Arvaatteko, mikä se on? Aiotko sinä piilottaa sen jääkaappiin? No minun piiloni on parempi. Mahalaukku. Herkullista. Tämä donitsi haluaa piiloon minun mahalaukkuun. Tämä minun. Leija, On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja hänen perheensä ovat lähteneet puistoon. He aikovat lennättää Leijaa. Jyri on ensimmäisenä vuorossa. Jyri juoksee niin lujaa kuin pystyy. Mutta Leija ei lähde lentoon. Jyri, tuo on huono tapa.
Olisit juossut lujempaa. Nyt on minun vuoro. Pipsa kipittää, minkä jaloistaan pääsee. Mutta Leija ei lähde vieläkään lentoon. Leija ei nouse ilmaa, jollei tuule. Juokseminen on turhaa. Ei auta kuin odottaa, kunnes tuuli vähän yltyy. Joo. Katsokaa, alkaa tuulla. Nyt tuuli yltyy ja Leija lähtee lentoon. Nyt tuulee navakasti. Tuuli yltyy entisestään. Jyri! Pipsa! Kiitos, isä. Isäpossu lennättää Leijaa. Korkeammalle. Isäpossu lennättää Leijaa taitavasti. Niin, minä olen tämän alan asiantuntija. Varo puita! Leija voi takertua puuhun. Tämä on helppoa. Voi sentään. Leija takertui puuhun. No he. Älä itke, Jyri. Isä hakee Leijan pois puusta. Hurraa! Niin. Lapset, varokaa kuralätäkköä. Saadaanko loikata lätäkköön? Joohan. Tulisitte ihan kuraisiksi. Voi. Hetkonen, sanoi Putkonen. Hiipeä varovasti, isäpossu. Tämähän on helppoa. Varovasti nyt. Vielä vähän kauemmas, isä. Isäpossu, se oksa ei kyllä kestä sinun painoasi. Pötyä. Painoa ei ole grammaakaan liikaa. Noin. Hurraa! Isäpossu irrotti Leijan puusta. Wow. Voi sentään. Kuraa roiskui kaikkien päälle. Kura karaisee. Onneksi isäpossu ei loukannut itseään. Ja Leijaa voi taas lennättää. Äiti, nyt kun ollaan kuraisia, voidaanko loikata lätäkköön? Loikatkaa, veikkoset. Eikö se kura karaise? Isäpossu pyykkää. Pipsa ja Jyri hyppivät kuralätäkössä. Äiti ja isä hyppivät kuralätäkössä. Kaikki hyppivät kuralätäkössä. Kuralätäkössä hyppiminen on ihan yhtä hauskaa kuin Leijan lennättäminenkin.